Tämä on Epic Champ, jees, kyllä. Kyllä. Ollaanko me kaikki tää? Me ollaan. Ja, pulla, pulla. Pulla. Ei ku, sä tuut mun... Lähdemme. Kaikki joku kävi hakee sen kortin sieltä. Ei. Joo, se joku. Ai Jemi kai. Se yks. Saisko me oottaa sitä? En mä tiedä. Okei, mennään vaan, kyllä se selvii. Saakohan sitä ovea auki, kun mä luvitsen. Ai sä pistit sen kiinni? Braa. Se on niin vihane. Älä ammu. Kuffa mut. Mä näin sen aiemmin jossain. En kyllä tiedä mihin se meni. Okei, okei, okei. Veltu, saatu. Onks sä... kato. se ei oo liivannu vielä. Joo, kuka sä oot? Mä en oo muuten kuffattu enää jostain syystä. Mä en oo kuffattu enää jossain syystä, että... Joo, se on ainoa. Sitä on vielä avattu sen jälkeen. Mä en oo kuffattu, että jos te haluatte... Te voitte mennä sinne, mutta ihan sama mulle. Mulle vaan... Te voitte disarmaa, mutta jos te ette luota. Okei, mä en luota. Moi. Älä ammu, älä ammu. Moi kommunisti. Minä haluan olen vapaaehtoinen. Minäkin olen vapaaehtoinen. Me tarvitsemme 0-5, emme voi tehdä. Joo. Kukaan ei saa tehdä itsemurhaa. Joo, toi ei oo hyvä suunta. Pois. Onks sulla radiota? On. Joo, no onks sulla perun radiota? No, kummalla nyt... Sillä on ase. On mulla. No, kuuluuko Veltsulta mitään? Haloo. Ehkä meidän pitäis vaan mennä, kun me päästään ulos, meidän pitäis vaan niinku mennä entranseen, koska Larry varmaan lähti. Ei, mutta me voidaan, koska täällä yhdellä on kortti, me päästään pois. Me voidaan päästä pois. Mennään vaan, se oli tähän suuntaan, tästä läpi. En mä tiiä. Hä? Ei mitään vaan. D-klassit voi olla uhraus. Auttakaa. Jemi, disatmaa mut. Pistä ovikin ja disatmaa. Jemi, mä koitin disatmaa sut aiemmin, mut sä et pysähtyä. Täydellistä toi. Kiitos, et sä olit... Noi vittu! Ai voi ei, oh no, miten se nyt sille? Tuu, juokse.